ei päästy. Mutta ei kyllä haluttukaan. Mikä futisjengeihin tai lätkäporukoihin. Piti keksiä se oma juttu. Se, että kaikki on sallittu. Tee mitä teet. Olihan silloin ihan erilaista siihen aikaan, missä oli niinku semmoista älytöntä niinku löytämistä. Tiettyjä temppuja ei ole vielä olemassa. Yksi entinen Joensuulainen kaveri, niistä pankinjohtaja, entinen McDonald's-yrittäjä. Törmäsin jossakin ja sattui olemaan skeittilauta mukana. Me sanoin terve, niin sit se sanoi vaan, että siihen se oot hölmö ja kannat vieläkin tuota lautaa mukana, teet tuota touhua. Ja eikä sanaa tulossa aikana. Se oli taas tätä skeittari, punkkari, hylkiä, yhteiskunnan pohjansa. Niinku tämmöstä ajattelua niinku tommosilta vanhemmilta konservatiivisilta ihmisiltä. Näki, että skeittaus on menossa tuommoiseksi valtavirtajutuksi. Aluksi ärsyttikö jengi rupesi käyttää skeittivaatteita ja skeittimerkkejä? Siitä on kasvanut tommonen älytön brändihelvetti. Minä olen saanut ensimmäisen rullalauan 87 tai 88 vuonna. Lähinnä istuttiin niiden rullalautojen päällä ja laskettiin mäkeä. Siinä oli hyvä mäki. Flamingo skate. Hieno neonpunainen dekki ja renkaat. Silloin taas se buumi tullut, tuota noin. Turbo 2 hommattiin City Marketista. Ruvettiin vetää Ollilta harjoittelemaan ja kruisaille. Olisiko se ollut sitä aikaa, kun tuli se Trashin leffa telkkarista tai joku Poliisiopisto 3 tai joku semmoinen. Taas siitä se buumi lähtee silloin. Naakan Timo, se oli, muutettiin siihen. Ensin oli pihan poikien kanssa taisteluita siitä, että saako sen vieraisen pihan poikien kanssa ja yleensäkään niinku hengailla, kun on semmoisia mulkkuja, kun on väkiä. Sinne se veti sitten, kun se naapurin poika sen lautansa kanssa siellä potkutteli, niin se oli pakko mennä katsomaan, että mitä touhuu tuo. Sitten katsoin, että kaverilla on muuten isot housut. Että en ole muuten ikinä nähnyt noin isoja housuja. Ja sitten kuultiin sieltä Bunji pois, että täti lähetti Helsingistä syndikeitistä ostetut. Ja mä katsoin, vittu, samanlaiset on saatava. Ja äitin kanssa prissuma ja miesten osastolta isoimmat housut, mitä lähti. Mie halusin skeittilaudan ja isä teki mulle vanerista semmosen laudan ja se laittoi siihen semmoset rullakon pyörät ja ne pyörät ympäri. Ei se ollut ollenkaan hyvä. Mikolla oli Hawaii väärinpäin trukit asennettuna, että kun nojas oikealle päin, niin se kääntyi vasemmalle. Ja menti rampille puhumaan, kun vittu ei häveet. Kaikki rupes nauramaan, sen takia meikä varmaan pidin 10 vuoden päivän. Koskaan ei potkuttelijoita Joensuussa ollut edes nähnyt. Niin kuin ei missään tullut oikeastaan sille vastaan. Ja sitten kuultiin vaan, että nyt ollaan niitä hiphoppareita. Tää on se touhu. Että nähdään, niin siihen hommaan kuuluu. Siinä kuuluu skeittaus, siinä piirretään seiniin. Ja sitten siinä pelataan koripalloa. Ne oli lähtökohdat sinne tolle. Aamulla herättiin, katsottiin niitä leffoja. Sitten käytiin 8 tuntia skeittaamassa. Sitten katsottiin loppuilta niitä skeleleffoja. Se oli ihan 24 tuntia. Silloin kun se innostus 89 vuonna tuli, yöllä sitten näki unia tempuista. Kai se on se, että kaikki on sallittu. Tee mitä teet.
Sehän se on hienoa. Sikka. Me pelasin joskus juniorina jääkiekkoa aika pitkään. Lopetin jääkiekon pelaamisen sen takia, kun se oli sitten sitä niin tiukkaa harjoitusaikataulua ja joku valmentaja huutaa korvaa. Ja... Et sitten kun se lämäri oppi, niin se olikin siinä. Et se, että tietenkin miten hyvin sen voi osata, mutta se, että skeittauksessa se lämäri voisi olla se Ollien. Ja sitten on ne kaikki muut variaatiot siitä, niin kuin mitä on miljoonia. Isä oli valmentaja, niin treeneistä ei luistettu. Ja... sitten rupesi se tukka kasvamaan siihen samaan aikaan. Sitten muistan viimeisen kerran, kun jääkiekkoreeneistä lähin. Ja se oli viimeinen juttu, kun tuli vaihtoon sen takia, että tukka oli silmillä ja pyyhin sitä tukkaa pois. Perhana pakko tulla vaihtoon, ettei pysty pelaamaan. Niin vaihtoehtoja sanoi, että huomenna parturiin tai lopetat pelaamisen. Sitten että aha. Sitten lähdin maailmaan takaisin näkävelin koppi ja sanoin isälle, että multa loppui tää harrastus tähän. Yleensä loppui siinä yläasteelle, kun mennään, kun silloin pystyy tekemään viikonloppuna muutenkin, kun lähtee Outokumpulaisille häviämään viikonloppuna. Ei pääs. Eikä kyllä halut lätkä porukoihin tai potisien. Piti keksiä oma juttu. Honkalammen kokoinen kylä, jossa oli näitä viisi skeittaria. Sinne eksyi joku saksalainen tyyppi, joka skeittasi. Jostain ihmeen syystä tuli sinne ylämyllyn kaupan taakse skeittaamaan. God no why. Mutta se näytti sitten meille Ollien. Se ei puhunut tässä englantia, mutta se... jotain saisin selitetty, että laittakaa dekkejä pinoa. Laitettiin nyt pökkeleitä siihen pinoon. Oli siinä kolme dekkiä. Sitten se pomppasi Ollielä sen yli. Se oli, ei jumalauta. Muuttui koko käsitys siitä lajista. Tällaista voi tehdä. Tää temppu pitää vissiin opetella Ollielä. Siitä se lähti. Hirveen hinko oli saada sitä jostain sitä skeittausmateriaalia, mistä sitä saa, kun tänä päivänä se on niin helppoa, kun on YouTubet ja videoita pursuu sulle jostain Siva-hyllyltä, voit käydä ostamassa joku uusimman 91 VM. Ja sitten tulee joku poliisiopiston nelosen korttelipoliisi, missä on se jotta minuutti 26 sekuntia skeittausta, niin oot hinkannut sen 50 000 kertaa aina alusta loppuun ja katsoo ne samat jutut. Olihan silloin ihan erilaista siihen aikaan, missä oli niinku semmoista älytöntä niinku löytämistä. Niin kuin tiettyjä temppuja ei ole vielä olemassa. Sitten jonakin päivänä, muistan sen elävästi, olin tullut koulusta, tultiin kotiin ja sit se Timo tuli sanomaan, että vitsi, että siellä on semmoinen kauppa. Siellä oli tullut, että skeitti roikku siinä oveen yläpuolella, että ei vittu, että nyt muuten mennään. Jossain vaiheessa löytyi spottia. Spotissa Jamon kiusana pyörittiin päivät pitkään. Jamolle propsi. Liike pystyn takas. Siellä pyöri uudet skedeleffat pyöri telkkarissa. Siellä porukka tapas toisiaan. Yläasteella meidän koulu oli siinä aika lähellä. Uskomattoman monta tuntia oli itse koulusta ja istuttu siellä. Ja tämä on ollut sellainen vähän kerääntymispaikka ja kahvilaa ja olohuone. Ja tarkoitatko niinku päiväkoti? Ehkä enemmänkin. Ei mitään. Kyllähän ne sinne tuli istuksimman kesken koulupäivänkin. Varmasti kun olisi pitänyt olla koulussa. Ja heti aamustakin sinne tultiin, kun 10:00 tuli arkipäiväisin auottua se puoti. Ja koulun jälkeen sinne tultiin, lyötiin reput lattialle, hypättiin sohvalle, kuka siihen vielä mahtui. Ja loput oli sillä. Välillä se kyllä haittaisi kyllä kaupankäyntikin ihan jos on rehellisiä. Aika paljonkin elämä. Mut kyllä se siihen kuuluu kuitenkin, että mie sen tajusin, että miten tämän täytyy toimia tuohon kanssa. Me pyydettiin aina niin kuin Jarmolta. Jarmo oli kuitenkin
vanha ukkeli tai vanhempi ukkeli on sillä ja me pyydettiin, että näytä meille, että miten se oli eteenpäin ja muuta. Ja muahan hyppi siellä sisällä. Se on varmaan semmosia dekinkorkuisia olleita teki sillä ja sitten kautta. Vittu. Kyllä se on ollut joskus kurva. Hieno mies. Se oli elämää. Sitten pienistä säästöistä, kun sai sen verran pätäkkää, niin pystyi sitten ostamaan dekin. Niitä piti päästä hiplailemaan ja kokeilla ja vertaa konkeiveja ja seistä päällä. Ja se oli pitkä prosessi. Ja tosiaan niin kuin luottoa löytyi noissa kamapuolella, pystyi ostamaan dekkejä. Hän piikki ja makselleen joskus, kun sitä rahaa tulee. Kyllähän se sitten lahjoittelikin tavaraa. Hyvä meininki. Eihän se kauhean tehokas kokonaisuus ollut, jos sitä ihan puhtaasti kaupallisesti ei. Mutta ja mulla alussa silloin mielessä, että me olin varmaan kuitenkin kokeisin, että niin, on tää nyt ihan muuta kuin toimistettu, niin voisimme olla piirtämässä elementtejä. Tää on ihan eri. Sitten se on vielä niin kuin leipänsä pipi, niin saa. Se, että mikä nyt sponsorin määritelmä on. Mä määrittelen sen, että se, mistä saat tukea siihen sun juttuun, niin se on silloin sponssi. Ja Spotti oli tukena sen paljon missä elämässä. Ja mulle propsi. Spotterboards. Isä jäi työttömäksi, rahat hävisi. Ja sehän oli meidän vanhempien sukupolvelle älytön niin kuin järkytys, että ei ollutkaan sitä elintasoa, mitä ennen on, mihin on totuttu. Ja sehän vaikutti tietysti myös lapsien harrastuksiin, eli tässä tapauksessa skeittaukseen. Niin kyllähän se niin kuin itse tekemisen meininki varmaan sieltä juontaa juuri se. Eihän nämä skedepojat ja tytöt niin ollut mistään. No, en minä nyt voi sanoa, että nyt mistä persaavistakaan porukosta ollut, mutta toisaalta aika, ei siellä niin ollut mitään semmoista, että isi osta mulle dekki meininkiä, vaan kyllä ne, ei niitä niin kuin, jos se skede meni poikki esimerkiksi, niin se oli hirveä. Sitten saatettiin olla kuukausi keittää. Ja se keitettiin ne vehkeet niin loppu kuin vaan, että ne oli niin kuin, muistan, kun niitä tultiin vaihtamaan viimeinen, niin kaikki oli niin kuin loppu. Jossain vaiheessa tuli tää tämmönen muotivillitys, että leveät dekit ei oo enää in. Isän kanssa mentiin skeitseiliin, jossa oli poistomyynnissä, alennusmyynnissä kaikki leveät dekit. Tuli jo sit suoraan niinku tyylin pakasta, otin sen ja vedin vannesahalla kapeaksi. Rautasahalla trukit silleen. Nitkutin silleen, että se akseli jäi myöskin ehjäksi. Niin sitten sorvas renkaan. Joo. Joo. Koulussa sitten sorvattiin, tehtiin semmonen niinku asete, että sen sai metallisorviin kätevästi nopeasti sen renkaan. Ja sitten metallisorvilla tehtiin pikkurenkaita. Teissä itse meininkin tuli just sieltä, että mikä
punkissa ja skedeksi silloin niin yhdisti tosi paljon. Että, no just, että niin kaikki rampit, tuommoista niin kukaan mitä ei tietenkään meidän puolesta tehnyt. No alkuvaiheessa kaupunki keräsi niitä tuolta teitte varsille, kun ei ollut mitään skeittiparkkeja, vaan niitä rakennettiin vähän sinne sun tänne. Me löydettiin onneksi sitten se varikko, mihin ne niitä vei, niin niitä pystyi hakemaan sieltä takaisin. Marjala oli sellainen, 95 oli ne asuntomessut siellä. Siellä oli parhaat asfaltit ja siellä oli sellaisia uuden tyylisiä, modernia niin obstakkeleita. Oli rappusia ja asfalttipänkkejä. Ja... Marjala oli ihme ja se sai säilykin niin tosi kauan. Se, että siihenkään ei ikinä ollut mitään lupaa. Ja kaikki tarvikkeet hankittiin itse. Rakennustyömaathan niitä lahjoitti yöllä. Usein. Siihen aikaan niin kuin, aika monen tommonen mopokulttuuri tuolla niin kuin, pikkukylässä ja tommonen, niin eihän ne tietenkään kattonut kovin hyvää. Sitten ne kävi niin kuin, jollain putkenpätkillä aina pistämässä nuo vanerit paskaksi. Ehkä pahin kolhu oli se verti palaaminen, mihin oli kerätty iso kolehti ja pojat oli tehnyt ison työn. Muistan sen päivän vielä, kun olin Sivarissa ja oltiin pihalla leikkimässä lasten kanssa. Joku soitti, että oli mennyt rampille ja ei ollut mitään muuta jäljellä kuin tuhkat. Vittu. Sinne saakeli meni kaikki työt hukkaan. Ja tekijä ei saatu kiinni, vaikka paikalta löytyi kännykkä. Ja kännykkä palautettiin omistajalleen, mutta sitten onnistuivat kusettaa, etteivät ole olleet siellä palohetkellä. Ja opa joo. Vitu nilkit saatu. Kyllähän ne jotkut kuulopäät oli asioita. Ihan sellaista. Eikä sit koskaan ketään kiinni saatu. Avoin tapaus. Kukaan sitten ei mitään, niin missään ei sitä olisi keitetty. Ei missään. Joo, eli siis juttu lähti siitä, että ennen pöllittiin kamat ja pistettiin Marjalaan yöllä, aputettiin salaa härveleitä ja sit saatiin rahaa niin yhtäkkiä satoja tuhansi, että suunnittele tästä. Yksi boksi maksoi jotain semmosia aivan käsittämättömiä summia ammattipuusepän tekemänä. Hyvä esimerkki tästä itserakentamiskulttuurin häviämisestä on semmoinen, että minut pyydettiin yhteen kuntaan tekemään niin kuin jotain niin kuin skeittihärveleitä ja että siellä on paikalliset nuoret auttamassa, että minä olen semmoinen palkallinen, joka suunnittelee ja organisoi tämän projektin. Ja no, ensimmäisenä päivänä ilmeni, että joo, siellä on mopoilija skeittareita auttamassa ja sitten ne kysyi suoraan, että no, saatko palkkaa tästä? Ja rehellisenä tietenkin sanoi, että no, saan. Minä siihen loppu näiden paikallisten skeittajien auttaminen. Ne sanoi, että suoraan, että no, emme olla tänne ilmaisiksi töitä tultu tekemään, että me nyt skeitataan. Ja sitten ne skeittasi viikon vieressä ja minä pystytin pöyristyttävää. Älyvapaata meininkiä. Ja se niinku söi niinku miestä. Niillä mennään sitten. Täällä pääkaupunkiseudulla on varsinkin nyt paljon niitä Rino-parkkeja, mitkä valmistetaan kaikki samalla muotilla ja tosi tylsiä, turvallisia EU-standardit täyttäviä härveleitä. Pitäisi polttaa. Huono suunta, mennään kaikki tämmöisiin standardien mukaan sen toimintaa, kun meidän piti olla just niinku niitä vastaan.
termi, miksikä ne jäkistyypit sitten haukku, homohopparit, niin kyllä hoppareilla hoppari oli se sana kyllä. Sieltä piti näyttää. Bokserit oli navassa ja farkut roikku puolensa perässä. Kyllähän housut piti päkittää. No ne housut, sitten oli skeittikengät. Sitten oli skeittitukka. Ja sitten tämmönen niinku Naakatilo vaan väitti mulle näytti flashbackista yhtä kuvaa. Tuolla jatkellaan on skeittitukka. Ja sitten Mika sanoi vaan, että ihan oikeesti. Me meni sitten Niinivara Salokkiin sen kuvan kanssa, että meikä haluaa tällaisen. Ja Timo oli sitten seurana tämmönen ihan oikeesti. Joo, jatkellaan on skeittitukka. No, siitähän tuli siis hirveet ongelma. Ei ne niinku siellä päin Suomeen ymmärtänyt yhtä sitä, että niille hoppari oli sama kuin huumedealeri. Ja näin ne, niin kuin ne sanoo, niin kuin ne vettiin meitä turpaa. Ennen tavallaan sä katsoit porukkaa, sä näit, että ei vitsi, tuolla on skeittikengät. Toi on niinku... Sä tiesit siitä tyypiltä, että niitä kenkiä ei saanut todellakaan joka pitäjästä ja joka kaupasta. Että... Kyllä sen ties. Sen ties vaatteista ja kengistä. It's time to wake up, land up in your eyes, take a new point of view, love yourself. What the hell? Skeittauksessa oli tärkeetä näyttää erilaiselta. Että tavallaan jopa sellainen, että mitä rumempi vaate, mitä hölmömmältä näytät, niin se oli helvetin siisti ja arvostettava. Että jollain oli joku porkkanan värinen pipo tai joku helvetin tikkapaita tai helvetin iso paita tai joku mauton printti jossain paitassa. Että sekin oli sellaista vähän niin kuin sitten taas kaikille silleen skeittimerkkivaatetukselle sitten sellainen vastalause. Kerrottiin kirpparin kanssa. Jengi leikkasi hassuja tukkia. Oli piilokalju tai munkkikaljua tai sivukaljua tai jotain tapas. Jatkuu vaan. Huuteluhan siitä oli. Mielestäni kalastajahatut oli esimerkiksi semmoinen juttu, että niitä kun rupesi pitämään, niin siitä sai kyllä kuulla. Että se oli joka kerta joku Liperistä tullut kaveri, niin huuti, että onko hyvää haukkeja tullut tänä vuonna. Ihan saman tien kuin alkoi skeittaa, niin jostain syystä meidän porukoilla oli videokamera. Se tyylikkyys siihen homma, että panostettiin siihen tyyliin. Katsottiin videota, ei vittu, tuo oli karmeilla tyylillä vedettä. Kokeillaan vetää uusiksi. Tietenkin oltiin just nähty niitä Santa Cruzi ja Hall Streetin leffoja ja muuta, niin tietenkin ajateltiin, että pitäähän meidän itsekin olla tommoinen. Niin, eihän niitä kukaan ikinä mihinkään niinku myyntitarkoituksessa ole kukaan tehnyt. Ne on vaan tehty omaksi ilokseen. Ne, ketkä on jaksanut, ketkä on osannut ja tehnyt ison palveluksen kavereille. Tavallaan monet saattoi skeittauksen kautta huomata, että tää on mukava tää kuvaus, tää videokuvaus tai valokuvaus. Sitten harrastuksen ja elämäntavan kautta sitten, että jos sieltä tavallaan saisi jonkun ammatin sieltä kautta.
Sitten tosi siitähän joku vitsikin, että monta skeittaria tarvitaan lampun vaihtamiseen. Että 10, että 1 vaihtaa lampu ja 9 kuvaa. Vitu huono vitsi. Mutta ihan niin kuin tähän aiheeseen sopii. Niin, kyllä niissä jollain tavalla pitää se erota sen väestön siitä, ketkä lähtee sitten ne 200 potkuttelemaan tuonne jonnekin isossa pöksyssä, kun ne, ketkä lähtee lämimmästä sitä kiekkoa. Että, ja sitten se, että kuka kuvaa jääkiekkopelejä? No one. Why? Norssilta soittovuoroja, mutta siellä kerätty soittaa kovin kauan. Kun se musiikin opettaja ei tykännyt meidän punkkimusiikista. Eli sanoi, että kukas poja, sammuta homma, niin minä, että sen lauluja laulatte, kenen leipää syötte. Eli suomeksi te ette soita enää täällä tota paskaa. Menkää ainakin muualle soittamaan. Se oli taas tätä skeittari. Punkkari, hylkiä, yhteiskunnan pohjasakka, niin kuin tämmöistä ajattelua niin kuin tämmöisiltä vanhemmilta konservatiivisilta ihmisiltä, ketkä ei ymmärtänyt sitä, että me vaan yritetään tehdä sitä omaa juttuamme. Kyllä se oli sitäkin jossain vaiheessa. Just ne alkuajat, kyllä se oli myös semmoista nuoruuden kapinaa varmaan olla rullalattaille. Ei sitä silleen hyvältä. Ei vittu, jos mä oon kuvassi, saatana. Päivätä helvettiin tästä maailmaa. Aika nuorenahan sitä sai silloin olla jonkun vartiointifirmojen ja muiden kanssa niin kuin tekemisissä sen takia pelkästään, että tuli häätämään jostain pois. Ja sitten odotettiin 10 minuuttia ja mentiin takaisin. Piirasi Ville, äitihän on joskus sanonut, että jos hän olisi tiennyt, mitä kaikkea tuo rullalauta sulle aiheuttaa, niin ensimmäinen lauta olisi jäänyt kyllä ostamaan. Niin on kuullut jopa tämmöisen tarinan, en muista kuka se oli. Että sai niinku rahaa, kun pukeutui vähän paremmin. Kolina ja rämminä ja kovalla vauhdilla viilettä ja nuori jätkä, joka kiroilee ja alaikäinen tupakka huolissa. Semmonen yhdistelmä, joka ei hirveästi ketään kyllä miellyt. Varmaan meni keskisormi pystyssä. Ei ainakaan ajatellut sitä, mitä muut ajatteli itsestä. Se on siis kulttuuri, kaikennäköisiä, siis sehän on taidetta periaatteessa, ennen muuta ei se ole urheilua tietenkään. Missään tapauksessa siihen liittyy musiikkia ihan kaikki, elämäntapa ja muuta. Missä on ekan kerran kuullut jotain, mitä levyjä tuolla nyt on, niin niitä on tullut kuultua jostain hyvästä skeittipätkästä. Totta kai ne kuulosti helvetin hyvälle, kun ne oli skeittileppoissa. Sitten alkoi tulla niistä skede-leffoista, kun sai innostuksen tuohon punkkiin. Siitä niin kun lähti sitten vittu, että vähän hauskempi soittaa tämmöistä niin suorampaa kamaa, niin kun, että ei tarvitse kikkailla jotain metalleriffejä. Sitten ruvettiin miettiä, että kun käytiin kaikissa antifarokeissa Joensuussa ja muuta, ja siellä oli kaikennäköisiä bändejä, ja ne oli meidän mielestä ihan paskoja. Ne oli kaikki semmoista ihan summa-hooseita ja tolleen niin kun, streittihooset tai jotain semmoista, joka ei millään tavalla pystynyt siihen niin kuin, suhtautumaan tai sille, niin kuin, se ei tuntunut omalle jutulle.
meillä tuli semmoinen, että ei helvetti, että eihän täällä ole Suomessa yhtään semmoista bändiä, joka osoittaa just semmoista musaa, mistä digataan itse, niin kuin just Black Flagia ja Misfitsia ja noita tommosia, jotka meidän mielestä oli sitä kunnon punkkimeininkiä. Niin sitten päätettiin, että no, laitetaan pystyä sitten semmoinen bändi. Sitten perustettiin Wasted. With all these different clicks, there is nowhere for hanging out. Sitten se punkki tuli kuitenkin, se iski sieltä niinku eri tavalla. Se oli taas sitä niinku se skeittaus, semmonen oma kapina. Sanotaan, että tämä meidän ikäluokka, niin ne ei ollut millään tavalla semmosia yleensä urheilijatyyppejä, vaan ne oli enemmänkin jotenkin taiteellisia ihmisiä. Jollain tavalla se on jännästi kerääntynyt tää porukka siitä se tuli niinku semmoinen, otti sitten selvää niinku kaikista, niinku, kun rupesi jotain punkkibändien sanotuksia lukemaan ja ennen muuta. Ja tuli semmoinen niinku vähän, alkoi kiinnostua vaihtoehtoisista meiningistä, vaihtoehtoisista elämäntavasta. Ja niinku vähän enemmän kiinnostui yhteiskunnallista asioista ja tolleen. Ja sitten samaan aikaan niinku, myös tuli niinku kasvissyöntimessiä tollainen. Siitä lähti ollut myös kasvissyöjä. Sehän oli sitä aikaa, jos kun piti niinku päättää, että meneekö armeijan tai sivariin ja tolleen, niin siinä oli sitä älytön taistelu, kun vanhemmat sanoi, että kyllähän kaikki on pakko mennä armeijaan, että eihän tässä voi ruveta niinku mitään. Pitäähän tässä nyt isänmaan puolesta taistella, että no ei todellakaan tarvitse. Metsi menee sivariin ja sitten siinä oli ihan järjetön sota käynnissä. Siihen aikaan, kun me olin yläasteella, niin elettiin vielä näitä oikeastaan varmaan pahimpia skinhead-vuosia Joensuussa. Kyllähän sitä lökäpöksyä huutellua sai kuulla ja sitten tämä koulu esimerkiksi, kun oli yläaste, oli semmoisessa maineessa kuitenkin, että siellä niinku oli tämmöistä pientä rasismin juuristoa, niin että kyllä me silloinkin sain kuulla, että ei se yläasteelle meneminen sitä maailman mukavinta tule olemaan, että tien paikka, niin kun sinne saavun. Olisiko se jotain 93 vuotta ollut, kun niinku tuli se ongelma, että tuli, jos Kontiolahdelle tuli joku vastaanottokeskus muistaakseni. Siitä alkoi tulla semmoista, että Joensuun kadulla semmoista meininkiä, että ne alkoi hakkaamaan ensin niinku pakolaisia mustia tyyppejä, mutta sitten jonkun ajan päästä niin se alkoi mennä siihen, että kuka tahansa, joka on niinku periaatteessa niiden puolella, niinku vähäkään erityylisen näköinen, niin sitten niitä ruvettiin hakkaamaan siellä, niin varmaan heti kun joku tunnetumpi, oliko se joku koripalloilija tai joku hakattiin tai jotain, joka joutui muuttaa siellä pois, tai siis muutti pois siellä, niin sitten se vasta niinku todettiin, että täällä nyt on tämmönen skiniongelma, vaikka se oli ollut jo pari vuotta ihan samanlaisena siellä. Olihan se nyt pelottavaa aikaa. Siis sillä tavalla, jos se menee tuonne jonnekin keskustaan ja siellä on mielenosoitukset menossa kommentin päässä, niin ja sitten oli tässä noin nuori jamppa siellä ja tiedät, että no ei välttämättä minun näköistä jannuista nyt hirveästi tykkää. Isotkin miehet niin kuin pisti pelkästään sen takia, että pojalla nyt oli väärinkokoiset pöksyt, niin sitten että saattoi, että ihan täysikäiset äijät pahoinpiteli tuommoista 12-vuotiaista poikkaa. Ja ihan niin kuin tuttavapiireissä ja näin. Kyllähän sinä itse aika aktiivisesti tuli oltua siinä meningissä sille, että siellä oli se Antifa-homma ja tolle, että oltiin siinä kyllä aktiivisesti messissä. Aika pahaksi se meni sitten jossain vaiheessa se tilanne kyllä, että kun ne alkoi tunnistaa meidän naamat ja tolleen, niin
esimerkiksi kesällä mentiin jonnekin uimarannalle. Tämä mentiin autoon, niin yhtäkkiä ajaa natsiauto siihen viereen ja kaikki hyökkää sieltä autosta ulos. Just kerettiin laittaa kaikki ovet lukkoon, niin sieltä tuli joku, olisiko viisi natsia tullut, ja sitten ne yrittää niin kuin hakata ikkunat paskaksi ja huutaa, että aukskaa ovet. Ja ne niin kuin vaan etti meitä, niin kuin, jotka oli siinä niin kuin aktiivisimpia tyyppejä, niin ne etti meitä niin kuin ihan urakalla. Meitsi oli silloin Sivarissa tuolla nuorisotalolla, niin ne kävi siellä tuota nuorisotalolla etsimässä, että missä on tämmöinen ja tämmöinen tyyppi, että onko näkynyt täällä päin. Ja sitten kysyi meitsi osoitteen ja meitsi joutui muuttaa sieltä entistä kämpästä pois, kun ne kävi siellä koputtelemaan ikkunoihin kotona. Että se meni aika yvedeksi tilannesta, jossa vasta ei meitsi pystynyt niin kuin ilman jotain itse puolustusvälineitä lähteä mihinkään kaupungille, eikä paljon yksinään pystynyt missään olemaan. Olihan se aika raffia meininki, että tuota, onhan se omat jälkensä jättänyt kyllä tuo niin sille, että tietty asenne on kyllä siitä jäänyt, että tommonen niin kuin, että ei aika periksi anneta. Joo, ihan ehdoton. Kyllähän se oli johonkin aikaan niin hyvinkin niin kuin vastainen porukka. Kyllä me oltiin tuonne ääripäin. Ja haluttiin tuoda se esille ja näkyviinkin. Varmaan oli vastaleirissä tiedossa. Siitä sai välillä kärsikin. Hakaristi ja viiva yli. Mullahan oli tietysti sitten pahimpan natsiaika. Pilotti hommasi ja ajoin kaljuksi ja laitoin ruotsin lipun ihan. Se herätti vähän. Oli vittu. Niin kuin monessa pikkupaikassa, niin se, tuota, se vaihtoehtoinen skene ei ole niin silleen jakautunut. Kun jossain isossa kaupungissa on niin punkkiskene ja räppiskene ja niin HC-skene ja jotain. Niitä asioissa se oli niin kuin yksi ja sama. Ja se vielä tietenkin vahvisti sitä hommaa aika paljon, että niin kuin oli niin kuin natsit ja sitten niin kuin se vaihtoehtoinen porukka. Niin se tiivisti tietenkin sitä pakettia aika hyvin. Se oli ihan siisti homma semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne kyllä siinä. Do they really think that you could hear? Just your life somehow. Maybe they just don't know. Varmaan suositumpaa kuin ikinä tällä hetkellä skeittausin. Tuota, se on niinku silleen niinku tosi yleisesti hyväksyttyjä tolle, jota se todellakaan ennen ei ollut. Et se oli niinku vähän niinku kiellettyä tai silleen. Joo, kyllä se oli, että yläasteella itse sai turpaan sen takia, kun oli löysät housut ja siitä meni 5 vuotta, niin sitten niillä, jotka veti turpaan, niin sitten niillä oli isommat housut kuin itsellä oli. Jotenkin se oli aika koomista katsottavaa. Näki, että skeittaus on menossa tuommoiseksi valtavirta jutuksi, niin itse halusi kapinoida vähän sitä vastaan. Et aluksi ärsytti, kun jengi rupesi käyttää skeittivaatteita ja skeittimerkkejä, niin katsoi, että mikä vitu oikeus sulla on pitää, et niin se paittaa päällä. Että siinä vaiheessa sitä ei todellakaan aina itse vetänyt levätä housuja, kun se oli niin vitu muodikasta. Skeittauksen ympärille olla rakennettu semmoinen, että se on hirveä markkinarako. Siinä on kaikki filmit ja siinä on tietokonepelit ja siinä on ammattilaiset, jotka on niin kuin miltei puettu johonkin tiettyyn tyyliin, että ne vetoo johonkin tiettyihin ihmisiin. Jokaiselle skeittarille varmasti löytyy sieltä joku oma persoona. Mä muistan, että ekan kerran kun me näin jossain Anttilan kuvastossa, että myyttiin nimellä skeittikengät. Niin se oli semmoinen, voi vittu, minkälaista touhua, että skeittikengät nimellä, että onpas tolo juttu ja muuta. Ja sitten ei, tänä päivänä se on ihan se on niin perus. Toi skeittaus on aina ollut vähän sellainen kaksipiippunen juttu, että tietyllä tapaa ne vanhat skeittarit, niin kuin itsekin, että tavallaan toivoo, niin kuin rakastaa laji niin paljon, että toivoo, että se vaan niin kuin hiipus, että se ei olisi niin muodikasta ja niin valtavirta. Mut sitten taas se vaan
väkisinkin vaikuttaa siihen, että miten niitä skeittipaikkoja sitten on. Että tuskin nyt kukaan haluaa palata siihen kuitenkaan siihen vanhan meininkin, että tuolla nikkaroidaan itäramppeja ihan alusta alkaen, että sanoiko se Jason Jesse sen lauseen, että I love skateboarding so much that I wanted to die. Et se kuvaa hyvin kyllä sitä. Onhan se paljon antanut, kun on pitänyt perkele tatuojen maahankin. JMS Punks ja Skate or Die, siinä kai se on kaikki kiteytetty. Tällä hetkellä kaikki menee elämässä hyvin, mutta kun nyt kun muistelee niitä vuosia, niin silloin meni silti vielä 10 kertaa paremmin, vaikka ei ollutkaan päämäärää yhtenäkään päivänä, kun aamulla se, että tänne skeittoimme ja illalla kun rupesi nukkumaan, niin toivottavasti huomenna ei saada pettyä. Skate or die, mieluummin die. Said Adam to Eve, let's go out there and pass water to the sea. Along came a sheep who gently spoke, it's your sense of guiltiness that makes me a machine. And we sat on the top. No joo, sun pojatkin päässyt skeittilehteen. Ei voi Joensuun pojat pääse skeittamaan. Tää lehti oli pakko saada sen takia, kun tehtiin Jäynä kaverille käytännön pila ja lähetettiin siitä se omalla nimellä kuvia sinne. Käytiin Siilijärvellä skeittamassa. Samuli taisi skeitata alasti jostakin, oliko se pullo makuaria ja vai kaksi pulloa makkista ja skeittaa alasti. Niin kuin näkyy ilmeestä, niin ei todennäköisesti peli mennyt ihan viimeisen päälle putkeen. Aika nuutunut kaveri. Sanotaan, että ikkää on alle 10 ja ei kenenkään äiti voi olla tyytyväinen, jos ovi näyttää tältä. When the mankind sung, divided we stand, united we fall. Sat on the top of the hill, I held you near, and we watched with weary eyes how the world disappeared, and on the face.